pysähyit? No koska silloin, kun mä olin viimeksi maastossa, niin Inka lähti sen uuden hevosen selkään jossain tässä kohdassa. Mut siitähän on jo vuosi. No joo, mut se meni mysteerillä, säkin menet myös sillä. Mä en halua joutua sen hevosen selkään. No mut aika yksinkertaista, et vaan mene sen selkään. No koska joo. se silloin ite meni sen selkään. Mm. Mennäänkö nyt? Joo. Ja tämä ratsukko suoritti puhtoon radan. Seuraavaksi vuorossa on Mikael Velo ja Snowman. Tuollahan näkee jotkut estekisat. Toivottavasti sä et sitten vie mua sinne. Toi on Snowman! Mä oon aina halunnut nähdä sen pienempänä, vaikka se ei ole ollut mahdollista. Mä oon lukenut kaiken siitä. Apua! Se oli mun syytä. Mä pilasin koko Snowmanin kisauran. Miksi mä tulin tänne? Miksi en mä vaan uskonut niitä silloin, että ei kannata mennä sen hevosen selkään? Mä oon niin tyhmä. Missä se heppokin on? Mä en halua olla yhtään pidempään täällä. Nyt kohta kun lapsi huomaa mut ja se syyttää mua ja sitten mulle eikä hyvin varmaan kuolen. Ihan. Äiti, kuka vitsi toi tyyppi oli, kuka äsken makasi tuolla esteen alla ja nyt on tuolla kentän takana? Missä sä näet jonkun tyypin? No tuolla Snowmanin takana. Mutta voinko mä mennä kysymään siltä, että mitä se siellä tekee? Joo, mene vaan, mutta muista sitten kiertää tuolta, kun me ei voida mennä tuosta Esteradan poikki, vaikka siellä ei ole ketään ratsukkoa. Joo. Hei, anteeksi. Kuka säkin nyt oot? Mä oon Mea ja kuka sä oot? No mitä se sulle kuuluu? Mua vähän kiinnosti, kun sä olit äsken tuossa esteen alla. Ai jaa, mut mä en kyllä ollut siellä. Mut sä näytit ihan siltä. En mä se ollut, tai olin mä, mut kun ei se ollut mun tarkoitus, kun tulin olla sen hevosen kyydissä tänne ja sitten jossain, kun mä olin ratsastamassa, sitten mä menin sen hevosen selkään sellaisen uuden hopeisen hevosen, kun se näytti niin hienolta ja mä halusin, että mä saan ratsastaa sille ja sitten vei mut tänne jonnekin menneisyyteen ja ne vei mut tänne jonnekin tällaiseen kisaan. Mä en ois halunnut tätä. Okei, mut mä voin vaikka auttaa sua etsiä sitä heppaa. Joo, kiitti. Mennäänkö me sitten? Onks se toi hevonen tuolla? Joo, just toi. Mun pitää nyt mennä, koska mä en halua olla enää täällä. Ja kitkö sä autoit mua, mut mun on pakko mennä ennen kuin joku muukin huomaa mut ja joo, me joudun vaikeuksiin ja Okei, moikka! Moikka ja kiitos vielä avusta. Hei, odota! Ja taas mä tipuin. Odottaisit nyt vähän. Miten mä nyt saan ton tuolta? Kun se laukkaa ja mä vaan kävelen. Odota mua. Odottaa nyt! Minä kai jonnekin tänne menneisyyteen ja kuolen ja elämä on pilalla. No mikä sut nyt sitten tänne toi?
Jos sä nyt kaaduit Snowman, kun ethän sä yleensä kaatuile.